Moro! Tällä kertaa katsotaan vähän näitä öljypolttimia, kun näitä on nyt ruvennut näkyä kaiken maailman paljuissa ja joka puolella. Ja mulle tuli tähän huolettavaksi pari Oilon junioria ja tää on vähän uudempi tässä. Tää jo kävi. Mä oon vähän käynyt läpi kytkentöjä ja nyt täytyisi ajaa manuaalisesti polttoöljy tonne polttimelle asti, että me saadaan tää käyntiin. Mutta ihan eka öljypoltin tarvii todella hyvän polttoöljytulon, eli pitää olla linjassa suodatin. Toiseksi niin polttoöljy pitää olla puhdasta. Siellä ei saa olla ruostetta seassa ja siellä ei saa olla myöskään epäpuhtauksia sitten. Laitetaan tuo polttoöljylinja kiinni ja sitten koitetaan ajaa. Mulla on hyppylanka tässä näin, että mä annan moottorille sähköä suoraan. Mulla on nyt, mä laitoin tuohon polttimelle uuden sähkökaapelin, koska tätä ajetaan paljussa, niin tässä oli sellainen vähän epämääräinen töpseli, niin mä laitan tähän ihan tällaisen sään ja öljyn kestävän kaapelin ja kytkin sen tonne rasiaan niin kuin virallisesti kuuluukin. Katsotaan mitä tapahtuu. Ja tässä mä käytän nyt sillä, että tämä kytkin toimii päävirtakatkasimena, että kun rupeaa tulee öljyä tänne laitteelle, niin mä pystyn katkaiseen. Mut nyt mun pitäisi toi moottori kytkee, eli ykkönen pitäisi kytkeä kolmoseen, niin mä saan ajettua moottoria manuaalisesti. Mä laitan tänne hyppyjohtimet vaan tänne, katsotaan tehoako se. Joo. Mä saan ajettua pumppua, jos mä saisin vaikka polttoöljyä tänne suodattimeen. Joo, kyllä se toimii. Siinä kestää hetket, no linjat täyttyy. Lyödään tuo ohjelmapiiri takas paikoille ja pidetään käsin tätä valoanturia piilossa, koska täällä on niin valossa nyt, että mä en pysty sitä piilottaa tohon nyt. Ohjelmapiiri paikoille ja sitten tässä menee hetki. Tässä on joku puolen minuutin varoaika. Nappia pitää painaa ja tätä toista nappia täällä näin turvanappia pitää painaa. Katsotaan tuleeko lieskaa vai eikö tule lieskaa. Sytytin lähtee pärräämään tuossa kohta ja katsotaan minkälainen ilotulitus me saadaan aikaiseksi. Suodattimessa pitäisi nyt olla dieseliä. Mä tuossa käytin tätä jonkun vartin verran, että mä sain tuon suodattimen imettyä täyteen. Ja nyt tulee öljyä. Nyt katsotaan, että tarviiko tää muuta kuin öljyä ja pienen. Voinhan tuossa on pumpussa tollanen suodatin, mä voin sen putsata ja tuon suuttimen mä putsaan, niin sitten taas niinku käyttökunnossa. Joo, puolen minuutin varoaika. Se ei lämmittää vissiin päätä. No nyt se lähtee päälle. Katsotaan kun rele aukeaa, että tuleeko. Niin 60-90 sekuntia nyt odottaa ennen kuin. Ei se ainakaan hirveästi sihissy, että olisi ollut niinku painetta täällä. Mä en tiedä miksi se on vannut relettä lainkaan. No nyt se naksahti, me voidaan kokeilla uudestaan. Noin ja kato, suutin kaipaa vähän puhdistusta. Oli vähän tollanen vajaa suihku. Tää suutin on ihan tällainen, että tässä on suodatin päässä ja tuolla on pieni reikä, niin mä annan nyt ensin vähän paineilmaa tonne, ja sitten suodatin osuus lähtee tästä irti ihan ruuvaamalla, että se voi sitten puhaltaa ja putsaa. Ja sitten takaisin kiinni ja
uusi yritys. Ollaan joutuu pari kertaa käyttää tätä laitetta, että saa ilmat pois täältä suuttimen takaa. Noin ja valoanturista kiinni kunnes syttyy ja nappi pohjaa. Täältä täytyy painaa nappia kerran ja noin ja sitä lähtee saman tien päälle. Syty. Sytyttää aika huonosti. On se ihan hyvä kipinä. Voisiko ne vähän laittaa levälle enemmän pidemmälle toisistaan. Joo, se ei suostunut avaamaan venttiili ollenkaan. No, siellä on uusi suutin, niin laitetaan se siihen. Jos se lähtee, niin sitten mä lyön kopan kiinni ja kokeillaan, saadaanko me toi toinen heräämään henkiin myös. Eli nappia pitää painaa ja toistakin nappia. Piilottaa toi. Kamerat on ihan polttoöljyssä. Just mietin, mikähän tässä on tällä, kun se ei avaa polttoöljylinjaa ollenkaan, kun tällä laittaa sähköihin. Se, jos sä haluat lämmittää paljon tuolla öljypolttimella, se tarvit dieseliä tai polttoöljyä. Sä tarvit siihen suodattimen imulinjaan ja imulinjaan nuoli ylöspäin täällä polttimen päässä. Sitten sä tarvit paluulinjaa kytkeä siihen samaan tankkiin, koska toi pumppu kierrättää sitten dieseliä tai polttoöljyä siinä. Niin. Ja sitten sä tarvit öljynpolttimen. Näissä on sellainen, että näissä on turvanappi tässä edessä, mikä pitää olla painettuna, kun se on asennettuna. Sitten niissä on valosilmä, mikä pitää puhdistaa aina välillä, joka tunnistaa, että siellä on liekki siellä koneessa. Sitten tässä on tällainen ohjainboksi täällä sivulla. Tää hallitsee kaiken sähköisen niin kuin suuttimelle tulevan polttoainereleen. Tässä menee suuttimelle putki täältä näin ja sitten se menee tuolta sisältä. Siellä on esilämmitys myös joissain malleissa. Sitten siellä on korkeajännite sytytyspuola tässä näin, joka sitten antaa kipinää tuohon. Atomisoitu polttoöljy kautta dieseli syttyy sitten, kun sä käynnistät sen. Ja moottori, joka vetää puhallinta ja myös tätä dieselpumppua. Ja täällä on päällä ilmansäätö, mistä saa ilman määrää säätää. Ja liekki pitäisi palaa sillä, miten se sanotaan, nätisti, että se ei ole sellainen tähtisädetikku eikä sitten vaan sellainen lepattava liekki, että se pitää olla siitä välimaastoon. Kaikki, jos on kunnossa, niin pitäisi lähteä käyntiin ihan normaalisti. Et nytkin mä tein tähän johdon. Mä voin siihenkin itse asiassa opastaa kytkentäohjetta. Jos kaikki on kunnossa, sulla on palopesässä pimeätä. Tää nappi on pohjassa, kun sä kytket sähköt. Toi lähtee toi laite päälle. Ja kaiken järjen mukaan mulla pitäisi itse asiassa tulla liekki tästä öljynpolttimesta noin. Ja sitten valosilmä näkee, että sulla on liekki. Ja paljon lämpöä. Tai mikä vaan ikinä lämpeekään. Vaikka saunan kiuas lämpeisi tällaisella ihan hyvin. Ja tuo on aika kuuma liekki itse asiassa. Mä joudun ottaa käden pois sieltä, siellä alkaa olla aika lämmin. Ja noin. Ja sitten kun tulee joku vikatila, toi
boksi tunnistaa, että jos siellä on esimerkiksi ei ole liekkiä, niin se sammuttaa moottorin ja sit sun pitää aloittaa uudestaan. Toi näköjään vuotaa vähän toi nippa. No yleensä tosi toimintavarmoja, jos kaikki on kunnossa näissä, niin nämä toimii tosi hyvin. Voisin vielä itse asiassa tästäkin laitteesta puhdistaa tuon suodattimen. Kun mä nyt tässä puuhailen. Tuosta toisesta mä tän pikku esifiltteri puhalsinkin jo. Mulla on kaikki kamerat on ihan dieselissä nyt, kun mä oon näitten kanssa leikkinyt. Tää näyttää paljon paremmalta kuin toi toinen. Tän takia pitää olla suodattimet. Tarkenna, noin. No nyt on suodatin putsattu. Täällä näyttää muuten aika hyvältä. Kyllä, se oli semmonen projekti. Sitten voitaisiin vielä kokeilla, että saadaan tuolta kaikki ilmattua. Joudun painaa käsin. Nollataan vikanappi ja sitten hyvin pelaa. No, tämä kaveri saa multa täydet pisteet. Täällä töpselissä, kun avaa ja tekee tämän töpselin, niin T1 ja 2 välille pitää laittaa hyppykaapeli, että se on tietää, että tää on täällä lämpötilareille vetänyt. Ja joissain malleissa täällä on sitten takapuolella hypytetty sillain, että sulla menee vaihe ja nolla sisälle ja maadotus tästä mustasta. Mutta täältä on vaihe hypytetty T1, josta lähtee sitten ulos tonne lämpötilareleille vaihe ja sitten se tulee takaisin tuohon T2. Mutta se on vanhemmissa. Tässä se on mun mielestä menee niin, että toi on toi T1 ja T2 lämpötilareleen tunnistus on tuolla laitteessa sisällä ja tänne mä laitoin vaan hyppykaapelin, niin se toimii. Kummatkin laitteet toimii nyt sillä hyppykaapelilla, koska se pitäisi olla se lämpötilaohjaus sitten tälle laitteelle. Noin, ja nyt on asiakkaalle kunnon kaapeli. Jos tykkäsit videosta, laita kanava tilaukseen ja peukkuu ylös, niin näet lisää tällaisia vastaavia ropaamisjuttuja. Se on moro!